Hyvää huomenta. Otettiin pieni viivästys tähän alkuun ihan tarkoituksella, kun väki tulee tipotellen paikalle. Ja sitten meillä on vielä ainakin yksi esiintyjäkin, joka on joutunut yöpymään Tukholman lentokentälle ja tulee sieltä viime tingassa, niin Heikki Hiilamo. Tervetuloa. Mun nimeni on Tuukka Tammi. Toimin tuolla ehkäisevän päihdetyön tiimissä tupakkarahapelit ja riippuvuusyksikössä kehittämispäällikkönä ja toimin tänään tilaisuuden puheenjohtajana. Ja teillä on kaikilla ohjelmat sitä, että ne heijastettu, voitaisiin katsoa se läpi, mitä tänään on tulossa. Täällä on siis tuoretta tutkimustietoa, enemmän tai vähemmän tai erittäin tuoretta tutkimustietoa. Ja näkökulmana koko aamupäivän ajan on se, että mikä tämän tutkimustiedon sovellettavuus tai relevanssi mahtaisi olla käytännön työn näkökulmasta. Oli se käytäntö sitten ehkäisytyötä tai hoitotyötä tai jotain muuta käytännöllistä. Voidaan keskustella tästä näkökulmasta tai yleisemmin. Me aloitetaan Jani Selinin puheenvuorolla, jossa hän vertailee kolmea riippuvuuspolitiikan aluetta, rahapeli, tupakka ja alkoholi. Politiikkaa. Ja kuten tiedätte, niin näitähän on muun muassa uudessa ehkäisevän päihdetyön ohjelmassa nyt integroitu ja huumepolitiikka siihen vielä neljänneksi. Ja siitä näkökulmastakin Janin puheenvuoro on oikein kiinnostava, että miten nämä politiikat nykyisellään kohtaa tai ei kohtaa näkökulmilta tavoitteilta. Ja jatketaan kahden rinnakkaisen ilmiön vertailulla. Johanna Järvinen Tassopoulos puhuu päihteiden käytön ja rahapelaamisen päällekkäisyydestä tai erillisyydestä tutkimuksen valossa. Sitten hypätään rahapeleistä ja rinnakkaispolitiikkojen tarkastelusta alkoholiin. Anu Katainen puhuu alkoholimainonnasta. Sitten Heikki Hiilamo, joko tässä kohtaa tai vähän myöhemmin riippuen taksien kulusta, alkoholiteollisuudesta lobbarina. Ja sitten ohjelmaan on tullut pieni muutos alkuperäiseen verrattuna. Tässä teillä kaikilla se on ihan oikein. Meillä piti olla täällä tupakan yhteiskunnallisista kustannuksista Miikka Vähäsen esitys, mutta Miikalle tuli este ja saatiin oikein tuore tutkimusjulkistus tähän hänen tilalleen. Anne Salonen tulee puhumaan uudesta rahapelaamisen väestökyselystä, joka julkistettiin maanantaina. Sitten tupakka-asia. Otto Ruokalainen puhuu e-savukkeista. Teemu Kaskela puhuu netin huumekaupasta. Mitä siellä tapahtuu, varsinkin tässä superturvallisessa salaisessa torverkossa. Ja sitten Pia Mäkelä puhuu alkoholiongelmaisten työurasta, jota he ovat Tapio Paljärven kanssa tutkineet, minkälaisia tyypillisyyksiä sieltä löytyy. Ja viimeiseksi sitten Katariina Varpenius kertoo ehkäisevän päihdetyön vuonna 2025 ennakointitutkimuksestaan. Otetaan jokaisen esityksen jälkeen kysymys 2, kommentti 2 lyhyesti ja käydään sitten lopussa ajan sallimissa rajoissa sitten pidempää keskustelua vielä. Jotta pysytään aikataulussa suurin piirtein, niin päästetään Jani irti. Sieltä löytyy diat ja mikrofoni. Otatko tämän vai